mittarit nää epät sulle on vaan. Jos lasketa ei niitä, jotka pois ollut on. Jälkeen vuosien mä näin onnittelen sua juhlia nyt, jos mä saan. Ethän sä vain ole vilustunut. Minä en vilustu. Ja hei, saa nyt kylmä viimattää puhaltaa. Wow. Nätti. Seuraa lankaa. Hei, mitä? On vuoro mun sut iloisesti yllättää. Mikään ei mikään sitä estä voi ei. Mä työn jo tein, mä järjestin sen minkä voin. No, hei. Kun jo Vanua, Kristoff ja Svenne pesäytyi. Jos aikoo mua nyt jarruttaa, niin voi mai nähdä saa. Näin alkaa lahjat vyöryä, sä koko maailman muuta lahjaksi saa. Pikku veikat! Tää synttäripäivä juhlavin on juu. Ja synttäripuume mahtavin sen vain vaimistuu, kun oot sä mulle. Kallehin se näin toteutuu. Ja synttäripäivä juhlavin on juu. Niitä tulee aina kolme. Ei hätää. Hei! Hurraa, hurraa, tää on sun ylläri. Wow, vaivaa oot nähnyt, mut mä huolissani oon. Sun täytyy mennä nyt jo kotiin lepäämään. Pois puheet moiset, kun jo seuraava on paa. Elsa, sun täytyy luovuttaa. Ei muuten tuu hei kuulonkaan. Sun täytyy tohtorille mennä. Kipiä, hyvä flunssarohto on Tannisen lääke. Ei kiitos, me otetaan se. Tää synttäripäivä juhlaviin on juu. Synttäripäivä juhlaviin. Laulua tällä onne sulle toivooteen saa. Oot rakkaihin annaa. Oot rakkain myös mun. Siis tää synttäripäivä juhlaviin on mahtava päivä, kenen päivissä varma rakennaa. Mä korjaan sen! Ei, eipä. Ha, huh, ja. Korjattu! Nonnal on banaane! Tule! Nyt kiivetään! Elsa, se on liikaa. Sun pitää levätä. Meidän pitää mennä pian jäihin. Ei kun juhliin. Unelmoi! Haaveilleen! Pian, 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 pian! Lankamme seurataan, kun ystävä paras oot mun. Elsa! Hä? Hui hai! Me kiivetään ja lauletaan! Lanka nyt tie sinne viin! Sulla on kuumetta. Olet tulessa. Oi voi, nyt riittää tällainen. Me toiste juhlitaan. No niin, se myönnä itselles. No joo, kuumeinen on. Anteeksi, Anna. Halusin vain tarjota sinulle täydelliset synttärit. Mutta pilasin ne taas. Etkä pilannut mitään. Menet nyt lepäämään. Hei! Wow! Wow! Tää synttäripäivä juhlavin on joo. Ja synttäripuolen takia se vain voimistuu. Kovin lähellä on kaos sekä huulava loo. Tää synttäripäivä juhlavin, synttäripäivä juhlavin. Paljon onnea! Synttäripäivä on jo nyt ihan. On mulle rakkain. On meille Anna Katarin, me kiitämme näin. No juu! Synttäripäivä juhlaviin. Synttäripäivä juhlaviin. No niin, nyt petin siinä. Ei, ei, ei. Kuningattaren täytyy vielä puhaltaa synttäritöräys. Ei, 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 ei.